Moi kaikille. Tämä kertoo nyt jukureista. Tämä video. Eli mä nyt tuntuu justiin saunasta, niin mä laitan tän tälleen, jos näette mut noin. Jukurit nyt on harjoitellut. Eli tää pitäis olla pystyssä, ettehän tuo muuten näin. Näin. No, niin että näette sitten jukureiden pelit ja eli mä näytän täältä nämä joukkoja. Tässä on Sami Rajaniemi. Jäätee vaan laittaa tää viestiä. Ottakaa ihan sekunti, kun mä vastaan. Niin, palataan asiaan. Niin, tässä on Sami Rajaniemi, jonka varmaan kaikki tuntee. Tässä. Tuossa on Aho. Tuossa on Suhonen ja Hyssy täällä alhaalla. Hyssy ja Teemu. Sitten on Aleksi ja Piipponen tässä. Sitten on Mikko ja Aku tässä. Sitten on Antti ja Valtsu on siinä. Hietasen Valtteri siinä. Sitten on Jalosen Jim on tossa ylhäällä ja sitten on Roine on tossa tuo. Tää on mun kaima, mun kaveri. Sitten on... hetkinen. Tää on vissiin Leskisen Ville tämä. Tai no varmaan näette. Tossa on Leskisen Ville. Teemu ja Nestori on siinä. Sitten on Janne ja Aspunt on siinä. Sitten on Joonas ja Mika on siinä. Henri ja Ritamäki on siinä.
Sitten on Joona ja Piituainen. No siinä oho. Ja kohta katon. Noin ja sitten on Fink ja Vähätalo siinä. Siinä on Hakkaraisen Mikko ja sitten Pekka ja Juuso on siinä. Taas näitä huoltajia ja näitä, niin näitä mä. Näin. Sellaiset niinku on meidän joukkueen. Tää niinku tää. Tää. Nyt kun mä kerron Jukureista, niin mikä meidän joukkueessa tekee niin, että me osataan pelata, meillä on vahvat pelaajat ja meillä on sitten erittäin suoriutuva pelikyky, niinhän se on aina kaikki. Tässä on sitten meidän harjoituskauden nämä pelit. Tässä, noin. Jotka mä näytin siinä toisessa videossa, nyt tää on kolmas, jossa mä näytin nyt tilastoista, katsotaan sarjataulukko, niin täältä sarjataulukko, täältä löytyy ihan heti löytyy. Siellä ollaan me. Niin. Tuossa justiin. 0 pisteitä. Siinä. Mutta huomenna jatkuu jukuriaiheet. Ja torstaina tulee, perjantaina tulee, lauantaina tulee, sunnuntaina tulee 4 kappaletta jukuriaihetta. Ei muuta kuin kaikille katsojille hyvää yötä, Miika. Mikkeen Jukurit kiittää kaikkia. Hyvää yötä.